Moikka! Mari tässä, ratkaisukeskeinen valmentaja. Ja tänään mä haluaisin jutella sun kanssa muun muassa itsekurista ja puhelimen käytöstä, hyvinvoinnin tasapainoilusta ja ehkä vähän luontoyhteydestäkin. Tää video sai oikeastaan alkunsa ajatuksesta, joka mulle tuli kommentista, jonka sain Shorts-videoon tuossa ihan vasta äskettäin. Siinä videolla puhuin sitten siitä, että jos vietät tosi paljon aikaa ruutujen äärellä tai onlineissa, niin sillä ja mielen pahoinvoinnilla voi hyvinkin olla yhteyttä. Mä oon huomannut tämän ihan omassa elämässäkin. Ja sitten mainitsin siitä, että jättämällä sen ruutuajan vähemmälle ja lisäämällä aikaa luonnossa, niin saatat ihan yllättäenkin saada itsellesi paljon parempaa elämänlaatua. Eikä se maksa oikeastaan mitään, koska lähiluonto riittää siihen luontokokemukseen ja mielen ja aivojen palautteluun. Videolla kommentissa kysyttiin, että mistä nämä mun ajatukset on lähtöisin ja onko vähän naivia ajatella niin, että kaikki ongelmat katoaisi, kun poistuu internetistä. No, sitähän en missään kohtaa sanonut, että kaikki ongelmat poistuu, kun lähtee internetistä. Mutta mitä vähemmän sä vietät aikaa onlineissa tai ruutujen äärellä, niin todennäköisesti sitä paremmin sä voit niiden sun ongelmien keskellä. Se on siis tosiaan ihan tutkittua juttua, että aivoille tekee tosi hyvää olla luonnossa. Se on semmoista oikeasti palauttavaa toimintaa aivoille. Ja siitä hyvinvoinnin tasapainoilusta sitten, niin tämä elämähän on täynnä tämmöisiä kaiken maailman dopamiiniryöppyjä tarjoavia houkutuksia. Ja me joudutaan joka päivä ikään kuin tekemään semmoisia tietoisia valintoja niiden kanssa taistelemiseksi, jos näin nyt voi sanoa, että se semmoista taistelua on. Mutta vähän pitää aina itselleen muistutella, että mikä valinta on itselle hyväksi ja mikä huonoksi. Ja siinä tosiaan sit tarvitaan myös sitä itsekuria ja tietoista työskentelyä niiden omien hyvinvointitavoitteiden eteen. Ja mä oon esimerkiksi kokenut nyt sillä tavalla itselleni toimivaksi ratkaisuksi yrittää olla ensimmäinen tunti aamulla offlineissa ilman, että avaan kännykkää tai mitään. Ja sitten mielellään myös se viimeinen iltatunti sitten offlineissa, eli vaikka kirjaa lukien tai mikä nyt sitten kullekin on sopivaa. Mutta se kannattaa yrittää löytää semmoinen itselle sopiva tapa minimoida sitä ruutuaikaa. Ja etenkin se tekee hyvää olla ilman ruutua aamulla ja illalla. Ja kuten sanoin tuossa aikaisemmin, niin olen itse havainnut tämän luonnon hyödyn mielen vaikeuksien keskellä. Eli esimerkiksi viime syksynä mulla oli tosi vaikeita hetkiä ja lähdin silloin sitten ilman kapuloita ja muita ruutuja metsään rauhoittumaan. Ja se oikeasti auttaa. Mutta kuten sanoin, niin ei se niitä sun ongelmia poista, mutta se auttaa. Ja silloin jos sä koko ajan tylsistyneenä kaivat sen kännykän esimerkiksi käteen, niin sä et enää oikeastaan osaa tylsistyäkään. Ja sitten siitä tylsistymisestäkin tulee semmoinen vähän niin kuin kitkerä katku. Ja se joudut niin kuin entistä enemmän tekemään töitä sen eteen, että sä pääsisit semmoiseen rauhalliseen mielentilaan. Koska siihen vaaditaan yleensä ensin sitä vähän tylsistymistä. Ja nythän puhutaan jo oikeasti ihan sellaisesta ihmiskokeesta, joka on tehty yhdelle sukupolvelle. Eli näille diginatiiveille, jotka on syntynyt tähän digitaaliseen aikaan ja ne on ihan liian pienestä asti laitettu kännykkä käteen. Ja nyt ruvetaan näkemään, minkälaisia pahoinvointia aiheuttavia asioita elämään siitä on heille seurannut. Niin tää on vähän silleen, että sä itsekin näytät sitten esimerkkiä niille jälkikasvuillesi, että miten sä käytät sitä ruutuaikaa. Ja mä oon tosi iloinen siitä, että nyt ollaan ruvettu jo heräämään siihen, että tää ei voi jatkua näin. Eli kouluissa on nyt
muuttunut säännöt sitten, että kännykkäkieltoja on. Ja jopa yritykset on ruvennut kampanjoimaan sen puolesta, että ainakaan nyt alle kouluikäisille ei kannattaisi mitään älypuhelimia ostaa. Suositus loppujen lopuksi taitaa oikeasti olla niin, että vasta teiniässä se olisi ikään kuin sitten suotavaa. Mutta me eletään nyt muutoksen aikoja ja kaikki muuttuu hitaasti, mutta näen semmoista tosi positiivista muutosta. Mutta kun ihan itsekin tietää, kuinka koukuttava se kännykkä on, niin ei sitä voi sitten yhtään ihmetellä, että se ruutu ja kännykkä ei olisi sitten koukuttava lapselle. Ja sitten tähän liittyen, niin aika moni muukin asia tässä meidän nykyajassa ja elämässä on semmoista, että dopamiiniryöppyä on tarjolla ja hetkellistä hyvää mieltä monesta suunnasta, mutta ne ei pitkällä aikavälillä sitten kuitenkaan ole meille välttämättä hyviä valintoja eikä palvele meidän hyvinvointia. Ravinto on yksi asia esimerkiksi. Ja mä oon tehnyt elämässäni näiden asioiden kanssa paljon työtä ja löytänyt semmoisen itselleni suhteellisen hyvän tasapainon ja työkaluja, miten navigoida tässä nykymaailmassa, mutta itsekin joudun niitä tietoisia valintoja ja muistuttelemaan itselleni siitä, että mitenkä ne nyt sitten ne tavat ja tottumukset elämää kuljettaa, mihin suuntaan ne vie, että kyllä ne houkutukset koittaa sieltä aina sitten muakin viedä mennessään. Mutta siinä tullaan just siihen, että kun sä oot kerran löytänyt itsellesi toimivia työkaluja, niin ethän sä niitä sitten kokonaan unohda, etkä aloita tyhjältä pöydältä, vaan voit sitten vaan palata jatkamaan niitä työkalujen käyttämisiä omassa elämässä. Ja sen haluaisin vielä sanoa, että me ollaan aika kaupungistuttu monessakin mielessä ja luontoyhteyskin voi olla todella katkolla, ihan heikentynyt voimakkaasti. Niin alkuun se voi toki tuntua, että eihän tästä nyt juuri heti mitään vaikutuksia näy, mutta mä sanoisin, että kun se luontoyhteyskin rupeaa sieltä sitten korjaantumaan, niin sitä suurempi se luonnonkutsu rupeaa oikeasti olemaan. Eli hyvinvointiin oikeasti riittää ihan se lähiluonto. Sun ei oikeastaan tarvitse, kun löytää joku puu siitä sun kodin lähistöltä, niin sekin riittää. Tuijottele sitä vaikka 5 minuuttia ilman mitään häiriötekijöitä, niin sekin on jo semmoinen hyvä breikki aivoille. Ja itse olen tosiaan tässä ruvennut kulkemaan kohti sitä luontoa ja tosiaan olin ihan hiljattain taas 4 päivää vaelluksella kansallispuistossa. Niin se on aivan ihanaa, kun siellä aika pysähtyy ja omaan tahtiin elellään. Ja sitten mä yleensä pistän sielläkin kännykän lentotilaan niin, että korkeintaan sitten iltaisin vähän avaan verkkoa ja viestittelen sitten maailmalle, että täällä ollaan ja kaikki on kunnossa. Mutta tosiaan niin tämä video sai alkunsa videoon tulleesta kommentista, niin ehdottomasti kommentoikaa, kysykää, kyseenalaistakaa, niin vastailen kyllä sitten ja saatan jopa tehdä lisää videoita sitten niistä kommenteista syntyneistä ajatuksista. Ja tosiaan, jos haluat sitten näiden aiheiden tiimoilta apua, tukea, niin videon alta löytyy sitten linkki tonne meikäläisen valmennuspalveluihin. Eli tosiaan life coachina, ratkaisukeskeisenä valmentajana pystyn hyvinkin tällaistenkin elämän osa-alueiden kanssa sitten olemaan avuksi tavoitteiden määrittelyssä ja niitä kohti kulkemisessa.